Gentlemen, listen up. That we are standing on a sacred grave. Mitähän ne siellä oikein kaivaa? Onks joulupukki kuollut? Uskot sä tyhmän vieläkin joulupukki? Katso näin. Oikea joulupukki. Se antaa tuhmille risua niin, että... Kauhee aamu. Kiertänyt pitkin pitäjää. Ihme juttuja. Olisiko toi Hemppa kotona? Vai? Kaikki muut on viety. Seismisiä tutkimuksia, paskanmaihin. Täällä on kaivettu jotain. Mitä helvettiä täältä nousi? Don't you understand? It still has a pulse! Tuli vieraita korvatunturilta. Se ei oo ihminen. Se ainakin tuntee sut. Se on joulupukki. Nyt se tulee päälle! Go down! Mitä sä nyt meinaat? Meillä on täällä pukki myytävän. What do you want? $85,000. Mitä helvettiä tää tapahtuu? Isä, anna se viedä mua! Santa is going to find out who is naughty or nice. Rauhallista joulua.